kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämän päivän video on, että miltä näyttää mun ja Everin päivä silloin, kun Instagram ja mun Instagram-seuraajat kontrolloi meidän päivää. Ennen kuin mennään katsoa, että miltä meidän päivä näyttää, Chikelle lähetti mulle taas vaatteita. Ja niitä näkyy nyt tässä videolla. Ja koska Black Friday on tulossa, Chikellellä on ihan älyttömän hyvät alennukset. Kaikista koko verkkokaupan tuotteista -35%, eli käykää ehdottomasti pikaisesti katsomassa ennen kuin kaikki myydään loppuun. Mun mielestä tää on yksi parhaimmista tarjouksista, mitä mä oon tähän mennessä ainakin nähnyt. Mutta joo. Verkkokauppa, suomenkielinen verkkokauppa on linkattuna tuohon alas kuvausboksiin. Samoin kun mä linkkaan kaikki nämä vaatteet, mitä tässä videolla on näkynyt. Ja nyt mennään katsomaan, miltä meidän päivä näyttää Emilin kanssa. Ja kiitos vielä kerran Chikuelle, että lähetitte mulle näitä vaatteita. Eli mä kysyin teiltä Instassa, että mitä me syötäis aamupalaksi. Emilille sanottiin, että hedelmä ja puuro, ja mulle itselleni, että avokadoleipä. Nyt me aletaan syömään aamupalaa. Nam. Syöt ihan hullunkurisessa asennossa siinä. Onko sulla pandapodi päällä? No mitä? Kato, siinä on zebra. Eli Emil meni just päiväunille. Ja sain sen vihdoin nukahtamaan. Kiukutteli aika pitkään, kun ei olisi halunnut nukkua ja oli liian väsynyt ja nälkäinen. Ja no joo, nukahti sit vihdoin, kun sain maidon. Ja nyt mun täytyy täyttää tiskikone. Ja mä kysyin teiltä, että kumpaa mä teen, kun Emil menee aamupäikkäreille, töitä vai koulua. Työt tarkoitti siis mainosten lajittelua. Ja te sanoitte, että koulua, niin noi loput mainokset, mitä mä en ole vielä laitellut, nämä on, niin ne jää mulle sitten myöhemmäksi tälle päivälle. Mut nyt mä alan täyttää tiskikonetta ja sit otan kahvia, koska mun aamukahvi kerkes jäähtyy. Ja sit aletaan kouluhommien tekoon. Oh. Heh. Ehkä mä siivoon ton pöydän eka. Sun pitää avata suu, noni. Eli Emil on nyt sitterissä, juo maitoa ja pelleilee pullolla. Ja mulla on hiusväri päässä. Ja kanasalaatti tossa vieressä, mä alan syömään lounasta. Kello on nimittäin jo 1 ja Emil söi lounaa jo joskus 11 aikoihin. Tehdäänkö me mummalle kääretorttua? Niin, sä saat sen kulhon. Niin, autat äitiä. Yksi, miten ton pojan saa viihtyä keittiössä silloin, jos mä teen jotain, on se, että antaa sille eri keittiövälineitä, millä se ei voi satuttaa itseään. Eli siis ihan turvallisia. Ja kohta hän saa tämän. Jos hän kyllästyy tohon. Mut kaikki värikkäät on ihan superkivoja. Patatteja, kesäkurpitsaa. Kummaa. No, mitä mummo syö mun? Mitä kengät unohtuu eilen tänne?